Mitä tulee kansalaisoikeuksiin, niin niistä tärkeimmät ovat vapaa tiedonvälitys ja demokratia. Vaikka meiltä vietäisiin kaikki muu, jos meillä on vapaa tiedonvälitys ja demokratia, niin kaiken muun saamme niiden avulla takaisin. Verkkomedia! Kiitoksia! Stop ACTA! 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 Here's a few more words for our English-speaking guests. Yes. Hello, guys. As long as internet is mostly English-speaking sphere, you know, I want to speak from my heart. Stop ACTA. Yes, we all know that. Wait, I forgot what I wanted to say. Yes, guys, thank you all for coming. You know, but we are here for the people who are not here, who are sitting in front of their computers, and they don't have will to come here. We came here to support them. They just don't understand yet, you know, how much they miss, you know, when they don't come here. Yes, guys, please, let's keep internet, let's keep governments and government people out of internet, you know. Let's stay there, you know, and have fun. Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Joo, kiitos. Tosiaan hienoa, että tällä kertaa veny vähän yli puolueen rajojen tämä mielenosoitus. Ja tänne oltaisiin vielä toivottu esimerkiksi perussuomalaisia, joiden kansanedustaja teki kysymyksen ACTasta, mutta heiltä nyt ei valitettavasti tänne päässyt edustajia. Ja tässä on vielä paljon ihmisiä. Olisiko joku halunnut sanoa vielä muutaman sanan? Ihan rohkeasti tänne eteen. Yeah. I wasn't planning on this, but first of all, I want to tell you how proud I am of every individual that's here and how motivated you are. It brings me back, I'm probably old enough to be your grandfather, brings me back to the 60s and 70s back in the US. It's all about freedom. And ACTA will certainly limit that. You're on the vanguard of protecting freedom. And I can't really say how proud I am of you. We need to keep the fight up, because the way they take our freedom away is that they chip it away. And ACTA, they're chipping it away. No matter what they tell us about piracy, it's not about piracy, it's about freedom. Stay together, because in solidarity, we're going to win. Stop ACTA. One last thing, which I always say when I speak, 9/11 was an inside job. Anyone else? Ole hyvä. Joo, morjesta vaan. Meikäläisellä on ehkä enemmän intoa kuin sanoja tässä, mutta meikäläinen on tosiaan täällä edustamassa itseäni poliittisesti sitoutumattomana tamperelaisena ja haluan vaan sellaista huomauttaa. Haluan siis kiittää ensinnäkin piraattinuoria, piraattipuoluetta, vasemmistonuoria, vihreitä nuoria, kaikkia, ketä tänne on paikalle tullut. Mutta haluan myös muistuttaa siitä, että pysytään poliittisesti sitoutumattomana. Eli tämähän ei ole pelkästään piraattien homma tai ei ole pelkästään vasemmiston homma. Meidän täytyy kaikkien ihmisten vastustaa tätä ACTaa. Että me mielellään nähtäis täällä kokoomuslaisia, perussuomalaisia, keskustalaisia, ihan ketä vaan haluaa tulla. Ja jopa demareita.
että kenelle vaan sananvapaus on tärkeä, ne on kaikki tervetulleita tänne vastustamaan aktaa. Kiitos vaan. Kiitos. Stop ACTA! Stop ACTA! Sitten yksi ilmoitusluontoinen asia. Tähän väliin on hävinnyt tämmönen Case Logic-kamera tasku. On löytynyt tästä. Tunnistaako joku omakseen? Ai löytyy? Niin tästä löytyy joo. Tässä vielä EFFin edustaja, joka on asiantuntijajärjestö, tutkinut aktaa hyvin paljon. Ja nyt ollaan saatu vihdoin sivut pystyyn eilen tästä aktasta. Ja sieltä saa hyvin tutkittua tietoa aktasta koko tämän prosessin ajan, kunnes se tulee Euroopan parlamenttiin ja toivottavasti kaatuu. Joo, mä olen Leena Romppainen Electronic Frontier Finlandista. Meidän sloganimme on puolusta sähköisiä oikeuksiasi. En ala nyt sen enempää näitä aktan ongelmia puimaan, kun niistä on jo hyvin paljon puhuttu, mutta suomeksi tosiaan on nyt olemassa akta.fi.org, mistä löytyy tietoa suomeksi. Siellä on muun muassa tämmöinen näppärä muutamasivuinen leafletti, jonka lukemalla suunnilleen vartissa saa luettua nämä aktan perusongelmat. Et jos on kohteita tiedossa, joilla ei ole aikaa kovin syvällisesti perehtyä, niin tätä voi jakaa eteenpäin sitten. Ja mielellään kuulemme toki sitten yleisöltä myös palautetta ja teemme yhteistyötä muiden aktaa vastustavien tahojen kanssa. Kiitoksia kaikille puheenpitäjille. Jos alamme varmaan tässä pikkuhiljaa lopettelemaan tätä mielenosoitusta, mutta että sanon vielä pieni mainostus tämän illan tapahtumista, että meillä on Piraattipuolueella toimitila tuolla Kalliossa osoitteessa Frantzenin-katu 5 E1 ja siellä tänään kello 5 uusien ilta ja sitten kello 7 alkaen tämän toimitilan avajaisbileet ja saa tulla piipahtamaan sinne. Eli se on sinne ihan Sörnäisten metroaseman lähellä tosiaan osoite Frantzenin-katu 5. Netistä kyllä löytyy kanssa lisätietoa. Saa tulla käymään. Ja ei nyt olla tässä varmaan mitään osallisesta yhteislähtöisen järjestelmässä. Meidän pitää vielä siellä vähän järjestellä ja muuta, mutta viidestä alkaen on ainakin porukkaa sitten ja hommat valmiina ja tosiaan sinne hyvien yhteyksien päässä. Mutta kiitos kaikille vielä tänne paikalle saapumisesta ja Raul varmaan tässä sanoo vielä muutaman sanan. Okei, eli ehkä ihan viimeiseksi sanon vielä, että miten tähän nyt voi vielä vaikuttaa tähän aktaan. Eli nimenomaan esimerkiksi EFFin sivuja seuraamalla saa tietoa aktasta. Tämä tosiaan tämä prosessi, jossa se heitettiin nyt tänne Euroopan tuomioistuimen tutkittavaksi, niin voi kestää mahdollisesti jopa 2 vuotta. Että tässä kannattaa olla pitkä tai kärsivällinen tämän asian kanssa ja seuraamalla esimerkiksi just EFFin ja Piraattipuolueen uutisointia asiasta, niin pysyy kärryillä siitä, että missä prosessin vaiheessa se on sillä hetkellä menossa. Ja heti kun saadaan tämmöinen uusi kohta, missä sen jälkeen kun se on käynyt siellä Euroopan tuomioistuimessa, niin silloin kannattaa erityisesti ruveta taas vastustamaan sitä näinkin aktiivisesti, kuten esimerkiksi järjestämällä mielenosoituksen. Väliaikana voi myöskin kirjoittaa ja ehdottomasti suosittelen kirjoittamaan ja varsinkin soittamaan kansanedustajillenne ja kertomaan huolenne tästä aktasta. Ja puhelun voi aloittaa helposti ihan kysymällä heiltä, että tietävätkö, missä tässä sopimuksessa on kysymys. Monet heistä eivät tiedä. Ja erittäin paljon kiitoksia, että tänne tuli näin paljon ihmisiä. Oli tosi hieno järjestää tällainen tilaisuus. Tänne tulee ihmisiä, ketkä ymmärtää perusoikeuksensa päälle. Kiitos. Onko tämä vielä päällä? On. Niin, Ville Haltokans Helsingin Piraateista. Sen haluaisin vielä sanoa, että me eurooppalaiset voidaan olla todella ylpeitä. Tämä on ollut suurin kansanliike Euroopassa ehkä Irakin sodan vastaisten mielenosoitusten jälkeen. Onkin ollut. Onkin ollut, joo. Ja tämä laki, tämä
sopimus, joka on mennyt koko maailmassa läpi ihan heittämällä. Me ollaan saatu se pysäytettyä Euroopassa. Viimeisenä sopimusosapuolena me ollaan laitettu se jäihin. Tällä aktiivisuudellamme on ollut todella kunnia saada olla järjestämässä näitä miekkareita. Kiitoksia kaikille. Sitäpä kävi sillä lailla, että meikäläisen kuvausaika loppui, mutta sieltä voi käydä kattoon, että mitä siellä on muiden kuvaajien jutuista voi käydä etsimässä, että oliko siellä lopussa vielä jotakin tärkeää, mutta eipä siellä hirveästi enää mitään ollut.